terveen ihmisen merkki, että vähän jännittää. Joo, saanko mä huutaa kun syötävä? Totta kai, on meillä monesta mainista. Ihanaa. Hyvin alkaa lauantai-aamu. Eiku niin onkin? Oho! Sori! Tää voi olla jollekin semmonen pikku lauantai tai joku. Nee. Vedettäisi mua jännittää. Heti kun se on lähtenyt, se kannattaa kääntää. Taas siitä ne saat parhaan. On tää onneksi vähän matalampi kuin viimeksi. Ja toinen se saat hyvä. Se köysi valmis. Okei, suunta OK ja Sitten lähtölaskenta. turvanaru irti, lähtölaskenta. No niin, ja sit 3, 2, 1, mene. Ai vitsi! Ai jumalauta! Ai herra jumala! Ota! Ai ai. Ai. Vittu! Hienoa! Tunsitko köysi otti kiinni? Tunsin. Mitä ne kiinni vielä? Siis mun oli pakko kiljua, mä yritin olla, että en minä mitään huuda. Paskalatit, huhuh. Hei, ei tää jännitä. Ai, voin mä nousta kyllä. Mut itse asiassa pakko myöntää, se näytti vähän matalammalta kuin viimeksi. Joo, no kyllä. Et se 40 metriä tekee yllättävästi. Ai vitsi. Onnea. Kyllä sä pärjäät. Mamma! Miltäs näytti?